Kamat kanto. Lähtää Kilpisjärvelle, eikö näin? Jees, lounalle. Aamupalalle. Tosin tää mun aamupala on jo liekeissä. Oikein hyvää huomenta katsojat ja tänään ollaan laavulla jossain vähän ennen Kilpisjärveä. Pysähyttiin viime yönä tähän nukkumaan hetkeksi. Ja nukuttiinkin vähän pidempään kuin hetki. Mulla on tosiaan tulossa tonnikala tällä hetkellä tuolla tämmöstä. Tavallaan niin sanottu sissitonnikala, eli tuohon laitetaan keskelle talouspaperi. Se upotetaan tuohon öljyyn ja sitten se sytytetään palamaan ja se polttaa tota öljyä pois siitä ja sitten se myös lämmittää ton tonnikalan. En tiedä kuinka terveellistä toi on, tosta purkista varmaan irtoaa tossa palaessa vähän kaikenlaista, mutta ei se mitään. Tää oli ensimmäinen kerta, kun mä nukuin laavussa ja mä nukuin yllättävän hyvin. Ainoa vaan, että oli kylmä. Makuupussi kestää niinku +2 lämpötilaa. Täällä on kyllä varmasti ehkä just sen verran. Jotenkin meikällä tuli ainakin kylmä, mutta sitten taas Juusa numero 2. Hänellä on joku makuupussi, joku talvimakuupussi, joka kestää onko toi -30? Et tota, silloin oli taas ihan sikaa lämmin. Mukava muuten, mutta sitten aamulla oli hirveiki. Siinä on vielä meikäläisen peti ja mun aamukahvi. Kun mä oon saanut syötyä pakattua kamat, me liikutaan tästä Kilpisjärvelle ja siellä sitten olisi tarkoitus syödä oikeasti kunnolla. Ja siitä sitten vihdoinkin sinne Norjaan. 30 kilometriä Kilpisjärvelle. Huomaa kyllä miten maisemat alkaa muuttua. Täällä on supernättiä. Tuossa menee tommonen aika villi joki vieressä ja tämmöstä aika laakeeta peletoa. Mä söin sen tonnikalan, mutta se nyt ei kauan mitään älkää pidättele. Kilpisjärvi ollaan saavutettu ja nyt sitten vähän jotain safkaa ja edittiin. Agendanahan tällä reissulla on niin kuin mennä kuvaamaan, mutta nyt on ollut sen verran pilvistä, niin päätettiin nukkua toi viime yö aika hyvin tossa ja sillä lailla. Nää jätä ei oo tottunut vlogaamiseen. Mä ottaa pelkästään stillikuvia. Kannattaa muuten oikeesti käy katsomassa. Instagram Juuso HD ja Konsta Punkka eli K-Punkka. Ihan älyttömiä kuvia. Mä en siis kehtais ottaa stillejä samaan aikaan kuin nää ja ottaa kuvaa jostain kohteesta, mutta mä otan sitten tätä videoa. Mut mä lähdin mukaan vähän niinku tälleen tutustumaan ja tutkimaan. Ja kiinnostaa Norja tosi paljon. Sitä on kehuttu paljon tuota rannikkoaluetta, että se on nätti ja kokemisen arvoinen, niin sen takia meikä on täällä. Mun läppäri on tuolla toisessa pöydässä, se on lataamassa ja tällä hetkellä mä käytin kaiken akun matkalla. Mä editoin siinä, kun meillä oli 20 tuntia autossa aikaa. Mut se on nyt niinku tuolla toisessa pöydässä, koska nää äijät tuli syömään eri pöytään. Kiitti vaan teille. No nyt ollaan Norjan puolella. Nyt ollaan Norjassa. Oi. Tää on mun ensimmäinen kerta Norjassa, pojat. Pidettiin tuossa parin tunnin taukoa ja mä käytin sen itse editoimalla. Mä teen Asuksen kanssa yhteistyötä ja mä sain niiltä ennen meidän muuttoa tonne väliaikaiseen asuntoon niin läppärin ja se tuli todellakin tarpeeseen. Mun pöytäkone on tällä hetkellä varastossa ja mun toinen läppäri on liian iso esimerkiksi tänne matkalle. Mulle tuli Asukselta GL553V peliläppäri. Siinä on 16 gigaa DDR4 rammuistia ja siinä on i7. Ja mitä mä tarvin kaikista eniten, niin kortinlukija, tosi perusjuttu nykyään, mutta kortin lukija on tärkeä. Sillä mä oon oikeastaan editoinut kaikki mun videot tähän mennessä nyt, kun ollaan muutettu, koska siis mun pöytäkone on siellä varastossa. Ja toi menee täydellisesti tonne mun reppuun. Juuso, missä me ollaan? Me ollaan Norjan puolella, mä en tiedä mikä tän paikan nimi on. Tai joku rotko, mistä Konsta halusi ottaa jotain drone-shottia. Onko se elossa vielä? Konsta! Siellä se lentää. Siellä se ainakin lentää, joo. Tää on siistiä mennä näitten äijän kanssa täällä, koska nää tietää jotain ihan ihmeellisiä spotteja täältä. Ne on ollut täällä aikaisemmin talvella ja niille on tosi tuttu seutuu tää Norja. Mä en ite löytäisi tämmösiä paikkoja ikinä enkä tajuaisi mennä katsomaan. Tää maasto on muutenkin ihan mieletöntä enkä mä ajatellut, että tällaista on täällä. Mitä? Tsekatkaa! Ihan älytön! Herra Jumala! Siis nää äijät nauraa mulle koko ajan, kun mä oon niin innoissani näistä poteista. Sit ne on silleen, tuolla on vielä parempi, tuolla on vielä siistimpi. Ei oo vielä mitään tämä. No älä nyt, ei oo vielä mitään. Onhan tää nyt. Nyt tultiin merenrantaa ensimmäistä kertaa tällä Norja-reissulla. Kattokaa näitä maisemia. Vetäkää kaikki se sisälle sielunne. Ja pitäkää se siellä pahan päivän varalle, koska niin minä teen. Saanko esitellä? Däpien vastaanotin. Tän kun pistät päälle, niin se ei lopu koskaan se däppääminen. Me ollaan menty kuvauspaikasta toiseen ja käytiin nyt pienellä stopilla.
hakemassa hodarit ja vähän jotain evästä. Lähtää tutkimaan vielä tarkemmin, kierretään auton kanssa tota saarta, mikä tuolla on. Ja mä otan ehkä pari kuvaa ja sit mä editoin ja pelaan. Mä pelon Heroes 3 tuolla läppärillä. Heroes Might and Magic 3, jos joku tietää. Se on semmonen peli, mitä me pelattiin junnuna ihan sikana. Ja nyt mä oon taas jotenkin innostunut siitä, kun me pelattiin Paulin kaa tossa yhteen päivään. Me otettiin tuo mun peliläppäri messi ja mentiin ABClle ja pelattiin siellä johonkin aamu 6 asti vaan Heroes 3 vuorotelle. Jotenkin ironista, että mä pelaan tollaista vanhaa, mutta todella hyvää peliä tuolla koneella, kun siinä pystyisi mättää kaikkea bugbia, mä en osaa ikinä lausua sitä, mutta PlayerUnknown's Battlegroundsia ja PlayerUnknown's Battlegroundsia. Mut ei, mä pelaan Heroes 3. Voisi lataa vielä Rollercoaster Tycoon 1, siinä olisi kova kombo. Mut ei se ole se pelin ikä, vaan nimenomaan se, että mitä tekee mieli pelaa. Ja ylipäätään se on ihanaa, että pystyy tälleen matkaakin pelaamaan. Mut nyt takas autoa, äijät odottaa. Juuso vetää tähän sitten loppuun vielä freestyle. Ai juu, no niin. Laitetaan tähän musiikkiin. Hei, hei. Yes. No, sori, piti blokkaa. Ei, just hyvä. Siis nyt löytyi niinku ihan mieletön auringonlasku, mesta, paikka, spotti. Ja mä voin sanoa, että tää kamera ei anna oikeutta tolle vielä, mutta hänellä antaa toi drone, joka muuten tipahtaa kohta. Paljon siinä on prosentteja? 22. Kerkeekö himaa? Juu. Tippu linssi maahan. Se varmaan jäi siihen videolle. Eihän. Näkyykö se siellä? Linssisuojus tässä tallella. Mitä ihmettä? Tää on tätä mun tuuria. Tällä kertaa selvis. Jos tätä päivää pitäisi kuvailla jotenkin, niin tää on ollut tämmönen Norjan maistelupäivä. Tosi outo. Tänään on nähty tosi monipuolisesti upeita maisemia ja siistejä paikkoja. Mä oon ite nauttinut Norjasta ja tästä matkasta tosi paljon tähän mennessä. Ja maisemat varsinkin on jotenkin henkeä salpaavia. Hauskaa jotenkin ajatella sitäkin tässä matkassa, että mä en tiedä yhtään, missä mä tuun nukkumaan esimerkiksi ensi yönä. Se voi olla tossa autossa, se voi olla taas jossain laavulla tai se voi olla ihan missä vaan. Mä harvemmin matkustan tälleen, ettei ole mitään määränpäätä tai plääniä. Ja tää on oikeastaan tosi rentouttavaa.